Ja tervetuloa seuraavaan SC2-videokommentointin pariin, jossa vastakkain ovat Mahopap, vasemmassa alakulmassa spavnaa punaisena terranina, ja oikeassa yläkulmassa on minä itse Amad sinisenä protossina. Ja mapin nimi on Blistering Sands, joka on ihan ok 1-1 mappi. Mä tykkään itse tästä aika paljon, kun tää pystyy exploittamaan näitä, etenkin tätä takaovea. Kummallakin puolella on takaovi, jos nämä kivet voivat rikkoa tästä tieltä ja mennä sitten yllättämään ne vihun peissi. Yleensä tätä kumia kannattaa tehdä silleen, että tänne kannattaa tehdä joku pyloni tai parrakki tai joku vaan vaikka supply depot tohon, että näkee, että tos vihun hyökkäys, että tietää ainakin, että se on tuossa jonkinlainen pussi sun peissiin. Mutta kumminkin pieni informaatiopaketti kaikille niille, jotka on lähettänyt näitä rippelejä-filoja, koska tähän tuli eilenä patch 17, joka pilas vanhat ripleit kokonaan, kun mä yritän niitä niinku pistää päälle sieltä minun tästä pelistä, niin se sanoo, että ei voi tehdä näin, ja sit se vetää kauheet tiltit ja koko SC kaatuu. Eli mä en voi niitä ainakaan vielä outcastaa. Jos teillä on tästä versiosta tosin uusia ripleitä, niin toki mä otan nekin vastaan suurin sydämin. Mutta kumminkaan niitä mä en pysty niinku mitenkään outcastaa. Mä ikävä kyllä olisi pitänyt heti kun mä sain ne, niin outcastaa. Nekin olisi ollut tallessa, mutta ikävä kyllä nyt en siihen enää voi mitään, ellei Blizzardit jotain päivitä siihen. Kumminkin, tää on semmonen mappi, jossa choke pointin voisi pistää tehen, tai terranin kohdalla tehen, koska tää ramppi on täällä semmonen backdoori, jossa tähän pistät sun muurin, niin se on hyvä itse asiassa yleensä tähän kaikki muureen, mutta minä yleensä niinku vedän tähän keskelle sen, joka turvaa sun oman expan tässä samalla. Tosin mä koitin tässä matsa vähän erilaista taktiikkaa, ja mä aloitin pylönillä tähän Nexusen viereen ja pistin nopean gateway ja saman tien Cybernetic Core, ja mä en todellakaan pumpannut yhtään selottia sulos. Ja selotteesta puheen ollen, niin tässä uudesta patch 17 on semmonen juttu, että selottien se rakennusaika on pistetty normaaliksi, eli mikä se oli, 60 sekuntia. Ei, 33 sekuntia, okei. Niin se on pistetty normaaliksi siihen, mitä se ennen oli, joten siinä ei enää kestä niin paljon. Ja samalla marineilla nää parrakki, niin se pistettiin normaaliksi, mikä ennen oli, eli se rakennusaika. Niin ne kaksi on mun mielestä ihan kivaa, hyvää päivitystä, koska näitä selotteja on muutenkin vähän nörffattu ja pistetty paskemmaksi koko ajan. Niin hyvä, että jotain hyvää sentään tulee tästä, tai näistä pätseistä, edes Protossien puolelle, kun Protoss-pelaajana puhun tässä. Kumminkin tässä tulee se mun pieni scoutti. Yleensä mä pistän pylonin tänne katsomaan vaan, että jos vihu oikeesti exploittaa tätä mun takaovea täällä Destructible Rockia tuhoa ne pois, niin mä sitten näen nopeasti ja osaan lähettää siihen joukkoja. Mä vähän pelästys alussa, kun kaverilla tulee marini peissiin. Se on joku vähän se mun omituuskoutti. Ikinä en kuvittele marini scouttaisi mitään. Ja totta kai mä se huomaan, mut selotin lähtee karkuun, tai karkuun, kun suoraan päälle kaveria. Mut marini on totta kai nopeampi kuin noin. No, just ja just. Kyllä se autorannaa silti ne. Selotin ei pääse millään kintereille siihen ilman charsea, joka on niiden kyky. Näitten selotti, että se pystyy niinku hyökkäämään kaverin kylkeen nopeasti, ihan sekunnissa tai kahdessa. Vähän, ja sitten se lisää totta kai näiden nopeutta liikkua. Kumminkin tää oli aika jännä mahti siinä suhteessa, että vihu ei oikein tiedä mitä se tekee. Ainakin semmoisen käsityksen mitä sain. Tässä ripleitä mä oon kattonut vielä, vaikka mä oon pelin pelannut. Mutta sitten huolimatta, mulla on semmoinen käsitys, että vihu ei oikein niinku tiedä mitä se rakentaa, vaikka se rakensi aika paljon kamaa, kaikenlaista juttua. Kumminkin mun peruspildi tulee taas, eli stalakkeri selotti. Sentteri tässä ei vissiin nähdä. Mä olen aivan varma. Tässä on pikkusen aikaa, kun tääkin on pelattu, mutta katsotaan mitä kumminkin tässä tapahtuu. Mä näen, että palataan pieni pussi. Pieni hyökkäys. Katsotaan, että mitä vihulla oikein siellä löytyy. Niin ilmeisesti hän rakentaa kauheita. Mikäs se oli? Anteeksi. Väärä nappula. Pitää opetella vielä nämä
hotkii tähän replayhin, niin sitten olisi kaikki kunnossa. Mutta kumminkin, kauhean Marauder-pilti ainakin tulossa. Ja Marine Marauder itse asiassa, Starportti varmaankin noihin mediväkkeihin. Ellei sitten sieltä tule vähän bänsiä-pussia, mutta ei tule, koska reaktori on kiinni. Joten sieltä tulee kumminkin varmaan viikinki tai mediväkki, jompikumpi mediväkki. Tämä on ihan normi pildit terranen itse asiassa, että pallo Marini, pallo Marauder ja sitten medväkit siihen suojelapuolelle, että pystytään hiilaamaan niitä alapuolella. Ja mä en ollut tähän varautunut, koska mä tiedän, miten se tekee, joten mustalkkeritkin vasti tutkii ympäri ämpäristä, että onko se ottanut mitään ylimääräisiä expoja täältä, kuten täällä on kaksi kultaista expoa, molemmissa on nämä kivet puolustamassa sitä, että ne pitäisi tuhotakaan pois, joten vihu ei ole semmoista kumminkaan missään vaiheessa ilmeisesti ottanut. Yhdellä pasilla miekin tässä aika kovasti pyöriskeli. Sieltä tuli muutama sentri, muutama selotti, muutama stalakkeri. Ja mulla on tullut Charles tällä hetkellä Twilight Councilista, eli nämä selotit pystyvät sitten russimaan päälle. Erittäin hyvä kyky tommosia palloja vastaan, mitä Terrani pystyy sinulle heittämään. Kuten tämä Marini Marauder-pallo, mitä se on tämä pelaaja juuri tekemässä tällä hetkellä. Ja viho tekee näitä shellejä, joka on näiden Marauderin kyky, että kun se ampuu näitä omia panoksia, niin vihu sitten hidastuu sen johdosta. Ja se on kanssa kyllä, se on mun välttämättömyys kyky, joka nämä Marauderit tarvii, et sä muuten niilläkään juurika pärjää. Ja sitten se tekee combat shieldia. Kaikki nämä perusupit tämmöselle palloarmealle, ei mekkiä kumminkaan, ihme kyllä. Mekki olisi varmaan protossia vastaan vielä parempi kuin tämmönen pallo. Mä en tiedä mitä mä tästä tein, ilmeisesti lähetin ihan vaan soitelleen sotaa näillä ja jostain kumman syystä ne kuolee saman tien. Oo, miksiköhän? Ja mä katsoin, että on siellä jonkinlainen armeija, perkele. Kolme mediväkkiä, marineja ja maraneria. Ja tästä tulee bussi. Yritin blokata aivan surkea force fieldi itse asiassa kaveritten eteen. Yritin pistää taakse, että ne pystyy mikroiminuun pois. Selotit menee selän taakse. Ei saa millään pois, sieltä tulee kolme sentriä, muutama marauderi, kaksi marruu. Ja nämä stalkerit eivät sitten juurikaan saa mitään aikaisemmin, yksi kuolee ja toinen pääsee karkuu. Ja vihu stimmaa. Sen yksikö tässä tulee vieläkin stalkerin perässä, juokse pois, ei ne lähtenyt perään, no, ei sitten. Pelästä, että muuta jonkinlaista reinforcementtia tulos sieltä, ja onhan se tulossakin itse asiassa. Muutama stalkeri ja zelotti ja sama build jatkuu. Kaksi gatewaytä tulossa, että saadaan lisää joukkoja sitten nopeammin. Tässä vaiheessa mietin, että vihu varmaan hakee. Siis ihan arvatenkin mietin, että varmaan se hakee nyt tämän oman exposat täältä, koska sillä on siihen mahdollisuus. Ja mappikontrolli, ihme kyllä, vihulla ei ole, eikä mullakaan. Joten se unohtui niinku molemmat pelaat täysin, joka on suorastaan suuri virhe, koska etenkin yksilöykkeessä ja tässä mapissa, koska tää on niin pien, niin nämä Zelnaga Towerit paljastaa todella paljon aluetta ja siellä tarvitsisi todellakin niitä käyttää. Joten taas lähdetään sitten seikkailemaan katsoa mitä vihulla on. Ja aika häi juttu, se tekee lisää mediväkkejä. No kyllä ne itse asiassa riittää. Ja se pumppaa lisää maraudereja, jotka on todella, todella hyviä yksiköitä. Kaikkia protossien gateway-yksiköitä vastaan, siis ihan jokasta. Täällä ei ole mitään, mikä periaatteessa counteraa, niin muuta kuin selotti, joka on todella hyvä sitten lähietäisyyltä tappamaan näitä maraderia, ellei vihu osaa mikroa pois, mutta mulla on jarsa jo kiinni, niin ei niin helposti pääse karko kumminkaan. Tässä nähdään sitten minun pikku spider-stalkerit menevät katsomaan Zelnaga Toweria ja päättävät, että fuck it, ei sitten kannatakaan lähteä karkuun. Ja mitäköhän nää tekee? Enpä tiiä. Aikamoiset bileet käynnissä ja kulmas. Ilmeisesti pidetään rituaalia, jos joku haluaa hypätä alas, mutta ei sit pidetäkään. Ilmeisesti päätti, että ei ollut valmis lähtemään ajuriin vielä tämä kaveri. Ja jostain kumman syystä sieltä oli Void Ray kuin puskan takaa suoraan vihollisen Mirror Linein. Ja hän joutuu vetämään kaikki SMet pikkuisen aikaa pois, joka tietysti pikkusen kirpas sen ekonomia, mutta ei juurikaan paljon. Mä muutaman SCV sain sieltä pois, ja se ei sen ekonomia juurikaan pahasti pasko. Mut nyt alkaa se mun idea, että
jos kaverilla on tämmönen armeija, eikä se tee mekkiä ollenkaan, niin, ja mulla on vielä kertakaikkisen hyvä aika ja mahdollisuus tehdä uppeja yksiköitä, niin miksi mä tekisin Templar Archivea ja High Templareita? Koska niitten Psionic Stormi, se on aivan loistava counteri tämmösiä palloja vastaan, koska muutama semmos stormi näette päälle ja kaverit kuolee. Ja itse asiassa se oli tarkoitus niinku tehdä, mutta tässä tulee kauhea moka vihulta. Mä en tiedä yhtään mitä se mietti, kun tulee meliväikin suoraan mun pallon päälle ja sit tulee Zeloit, joka blokkaa näitten malareiden tien. Muutama Guardian Force Fieldi. Shieldi. Menee saat sekaisin, mut kumminkin. Zeloit pääsee läpi, supplaripa alhaalla pääsee niitten pasee itseasiassa kokonaan. Mulla on vieläkin tuo Void Ray hengissä. Kaikki Zeloit kuolee ja päätin, että ei, nyt ei kyllä enää voi yhtään pitää, pakko antaa karkuun. Liikaa maraudereita.